Erasmus-vaihto on yksi EU:n menestystarinoista. Se on näyttö vapaasta liikkuvuudesta parhaimmillaan. Joka vuosi tältä Suomestakin lähtee tuhansia opiskelijoita vaihtoon Eurooppaan ja myös täältä Helsingin yliopistosta. Mulla oli ollut sellainen pieni vaihe opiskelusta, että mä en ollut mitenkään kauhean innostunut opiskeluista ja sitten niin kielen opiskelijana ajattelin, että nyt on niin kuin nyt on kehitettävä kielitaitoa ja tehtävä jotain sen eteen. Ja sitten huomasin, että haut oli alkanut Erasmus-vaihtoon. Sitten mä hain. Siihen kuului tosissaan ranskankielinen hakukirje. Ja sitten ihan semmoinen hakemus, ja liitettiin opintosuoritusote yliopistolta. Et se oli ainakin mulle itselle sellainen niin kuin aika iso askel siinä, että varsinkin jos on nuori ihminen, niin on tottunut ajattelemaan, että ehkä vähän silleen minä. Mutta että kun siellä on tosi paljon asioita, mihin ei pysty itse vaikuttamaan, niin se vaatii kärsivällisyyttä ja epävarmuuden sietämistä. Niin. Kerään niitä juttuja. Niin se on. Mun opiskelun kannalta hyöty oli tietysti valtava. Mun kielitaito kehittyi ja mun opettajat, professorit sanoivat, että kyllä susta näkee, että sä oot käynyt vaihdossa. Ehkä semmoista niin kuin äväräkatseisuutta ainakin tulee, joka varmaan niin kuin normaali seuraus siitä, että näkee muunkinlaisia oloja kuin näitä kotioloja. Erasmus-vaihtoon on helppo lähteä. Vaihdosta kiinnostuneelle ensimmäinen etappi on oman oppilaitoksen Erasmus-koordinaattori. Moi! Miten mä pääsisin Erasmus-vaihtoon? Se koko prosessi menee sillä tavalla, että sä ensin haet täältä sitä sun oppiaineen paikkaa. Ja sä teet ensin sen hakemuksen täällä niin kuin meidän yliopiston sisäisesti. Ja sitten siinä kohtaa sun pitää vaan tehdä opintosuunnitelma ja osoittaa, että sulla on kielitaito ja muut semmoiset tausta-asiat kunnossa, että opinnot edennyt ok ja että se tulisi osaksi sun tutkintoa. Ja sitten sen jälkeen, kun sut valitaan sillä kierroksella, niin sä teet sitten vielä sen hakemuksen sinne ranskalaiseen yliopistoon. Okay. Ja sitten siinä vaiheessa, kun sä oot saanut tämän hyväksynnän, niin sä saat sitten haet apurahaa meidän kautta. Mm-hmm. Ja että jos nämä kaksi steppiä on ok, niin silloin sen apurahan käytännössä saa aina. Se on kyllä edistänyt mun niin kuin oman alan työkokemusta. Nyt mä oon saanut esimerkiksi yliopistossa kongressiavustajan keikkaduuneja ranskankielisissä konferensseissa. Ja sit mä olen tehnyt semmoista assistenttihommaa Suomi-Ranska-yhdistysten liitolle. Ja voisin sanoa, että ne on semmoisia työpaikkoja, jotka on tullut oikeasti sen kautta vaan, että mun kielitaito on niin hyvä. Ja siitä kiitän oikeasti sitä vaihtokokemusta. Erasmus-vaihto tuo myös ulkomaisia vaihto-opiskelijoita opiskelemaan tänne kylmään Suomeen. The first decision that I have made was to study in English. So the course is suggested by the university or held in English. So I had a dream actually to discover the Nordic countries. Oh, this is the old town. Yeah, that looks really good. And there's a market where you can buy like traditional things. The best thing for me is that I had to have like new friends. As a law student, English is compulsory. I mean, yeah, you should know English. You should like be fluent. So I think that I'm so lucky to be here. And at like one of like the highly ranked universities. So, yeah. No, mä haluaisin sanoa kaikille niille opiskelijoille, jotka miettii Erasmus-vaihtoon lähtemistä, että lähtekää ihmeessä, vaikka se jännittää, niin se antaa enemmän kuin ottaa. Et menkää ja avartakaa maailmaanne, lähtekää.